Tervetuloa Gamer Couchin keräilijähaastattelujen pariin. Meillä on täällä Tanskin Mikko nyt haastateltavana ja mä jutellaan tässä vähän hänen keräilyfokuksesta. Että tässä on vähän erilaisia teemoja kuin mitä meillä on Jussin kanssa ollut siellä Couchilla. Mikko, mikä oli sun ensimmäinen Gameworld-paita? No, tää on helppo, kun sen muistaa ja siitä vielä tänään oli hieman puhettakin, mutta kyllähän se oli se Boston Bruinsin Jarno Kultasen valkoinen paita 2021-2002 kaudelta. Hankitko sen niinku semmosena lätkäfanina vai oliko se niinku, kuinka nopeasti tämä sitten muuttui vakavaksi tämä keräily? No siis se hankinta oli semmoinen, en tiedä voiko sanoa puolivahinko, että siitä olin matkustamassa Amerikkaan ja olin miettinyt tuommoisen fanipaidan ostamista ja sitten etin eri paikoista, että mistä semmoisia löytäisi ja millä hinnalla ja teen tämmöistä tutkimusta ja vahingossa sitten huutokaupasta törmäsi, että aito pelissä käytetty paita maksoi suunnilleen saman verran kuin fanipaita ja silloin niin ihmettelin sitä, että miten tämä voi olla näin, miten voi pitää paikkaansa ja siitä sitten sen päätin ostaa ja jatkoin seuraamista, että minkälaisia on tarjolla ja sitten se aika äkkiä muuttukin vakavammaksi. Niin ja periaatteessa voi olla myös, että Jarno Kultasen paita oli helpompi löytää nimenomaan sitten tuommoisena Gameworldina, että niitä olisi johonkin hirveän määrä teetetty. No se on näinkin ja tietenkään se ei ollut Kultasen paita, mitä sinä etiin, vaan se oli Steve Eisermanin paita, mutta Eisermanin kohdalla olisi ollut pelissä käytetty aika paljon kalliimpi kuin fanipaita, mutta Kultasen kohdalla sitten just näin päin, että helpompi löytää pelissä käytetty. Onko sulla itsellä jotain jääkiekkotaustaa, että paljonko olet itse pelannut? No sanotaan niin, että siitä ei lähetysaikaa saada täytettyä, että joskus jonkun vuoden junnuissa ja kuvin vuoksi pelkästään. Mutta jääkiekko on niin vienyt aikaisessa vaiheessa jossain määrin kuitenkin. Joo, kyllä ne varmaan niin sieltä, tai niin ne ensimmäiset muistot on niin nuorelta iältä, että ei oikein kauhean kristallinkirkkaita muistoja olekaan. Että varmaan Helsingissä syntyneinen 82 liigafinaalit on sellainen, mistä ehkä jonkunlainen hämärä muistikuva on. Ja sitten nuorten MM-kisat pelattiin, olisiko se ollut 83 Helsingissä, niin mä luulen, että niitä on faija vienyt katsomaan. Että niistä on jotakin kanssa semmoista pientä muistikuvaa. No kerropa tosiaan, sit kun tämä muuttui niinku harrastukseksi ihan vaan siitä yhden paidan ostamisesta, niin onko sulle fokus alusta asti selvä, onko se edelleen sama, miten se on elänyt tuossa vuosien varrella se sun, mitä sä haluat kerätä? Mulla on niin varmaan voisi sanoa niin poikkeuksellisen hyvin säilynyt, että mitä muita on kuunnellut ja muuta, että vaikka on niin tosiaan se reilu 20 vuotta niin harrastanut, niin se ei ole muuttunut silleen, kyllä niin alusta lähtien oli se, että suomalaisten pelaajien NHL:ssä käyttämät paidat käytti joka joukkueesta yhden paidan haluaisin saada, niin se oli se, mistä se lähti. Että sitten tietenkin kun sen sai täyteen, niin sitten on niin tavallaan ehkä vähän niin laajentanut muutakin, ettei nyt tarvinnut lopettaa hyvää harrastusta sen takia, että tavoitteet olisi saavutettu, mutta että ei ole niin silleen niin semmoista täyskäännöstä ollut. Että totta kai sitten on kaikenlaista pientä sivujuttua joskus ollut ja niistä on sitten ollut helpompikin jotain luopua, mutta kuitenkin niin se ydin on pysynyt kyllä muuttumattomana. Ja varmaan osa kun tietää, että se on rajallinen ollut aikaisemmin se suomalaisten määrä, se ei ole mikään loputon ollut aina NHL:ssä, niin sitten osa on ollut semmoisia vähän niin kuin ei ole ollut kaikki kureja ja tikkasia, niin se on ollut sitten ihan mukava varmaan kerätäkin sitten, kun kaikki ei ole ollut yleensäkään niin mahdottomia hankkia, tai ainakaan niin kalliita hankkia kaikki. On siis harrastus siinä mielessä tosi paljon muuttunut, että alkuvaiheessa niin oli hirveän paljon helpompaa, kun tuli joku kova paitakin sinne tarjolle, niin ties aika lailla ne, jotka siitä muut voisi olla kiinnostuneita ja ties, että siitä voi vaikka koittaa vähän tinkiä ja muuta, että nyt jos jonkun kovan paidan löytää, niin se on melkein saman tien nappastava pois, jos meinaa sen saada, että ne ei siellä tunteja tai päiviä tule listoilla roikkumaan, että jos joku helmi löytyy. Siinä mielessä se oli totta kai sillä helpompaa ja oli hinnat edullisempia ja leipä maistui leivältä ja mitä kaikkea. Kyllä, ennen oli kaikki paremmin. Kyllä. No kerropa tästä joku vähän detaljipitoisemmin, joku erikoinen sattumus, mitä sulla, ainakin sulla oli se
Sami Kapasen paita sulla kävi vähän liian lähellä ensin ja sitten se kuitenkin menetit sen ja muuta. Mutta onko jotain erikoisia sattumuksia, mitä tuossa paitoja hankkiessa tulee mieleen? Joo, Sami Kapasen Hartford Whalers-paita niin oli siinä mielessä totta kai mielenkiintoinen paita just tämän keräilyn kannalta, että se oli oikeastaan se viimeinen niin kuin tavallaan piste iin päälle tähän, että joka joukkueesta suomalaisen pelaajan paidan saa, että se Hartford oli sellainen, joka ja sitten Sami Kapanen vielä tosiaan nuoresta lähtien olla aika lailla suosikkipelaaja, niin oli kyllä semmoinen ja kävi sillä tavalla, että ensimmäistä kertaa kun semmoista hankin, niin oli jo kertaalleen ostanut, laittanut ostoskoria, maksanut ja sitten tuli myyjältä ilmoitus, että valitettavasti on nyt heillä nettisivuilla tapahtunut tämmöinen virhe, että paita oli ehditty myydä alta, niin sen muista, että hieman harmitti, mutta kyllähän nyt totta kai niin monta paitaa tullut ja mennyt, että niihin juttuja olisi vaikka kuinka. Kyllä, mutta että jos nykyajassa niin Coldplayn lippuja ostajat ei ole niin yksi, että kyllä paitakeräjät on kokeneet sen samat. Sinä olet ainakin paitakeräjät on kokenut sen. Joo, no siis hylätyksi tulemisen tuntee vuosia aikaisemmin. Onhan tämä harrastus, missä aina on niitä cut away close juttuja, että se valas, joka pääsi karkuun sitten, että kalajuttuja ja muita vähintään samanlaisia, niin löytyy kyllä tästäkin harrastuksesta. Kyllä. No miten oletko osallistunut paljon huutokauppoihin tuossa aikaisemmin niin kuin vuosien varrella? No kyllähän huutokaupat on yksi niistä keskeisiä paikkoja, mistä uusia paikkoja saa, että yksi niistä, että jotkut joukkueet myyvät suoraan ja jotkut huutokauppaa ja sitten toiset kerää, niin ne on varmaan ne melkein isoimmat lähteet, että toki sitten huutokaupatkin jakautuu siihen, että on näitä isot huutokaupat, missä on tämmöiset oikeat kaupat, huutokauppatalot, jotka niitä järjestää, mutta sitten myös hyvän tekeväisyyshuutokaupat, joukkojen järjestämät huutokaupat, niin huutokauppoja nekin on. Kyllä. Onko tietysti paidoissa on sitten huonompia ja parempia tapauksia, mutta onko sinua yritetty koskaan oikein tietoisesti huijata? Sanotaan niin, että kyllä sitä tapahtuu ja totta kai silleen fiksua ja vastuullista on kannustaa varovaisuuteen, että viime vuosina on ehkä enemmän näitä huonoja juttuja saanut kuulla. Että kyllä siinä mielessä harrastuksessa, missä aika pitkään ollut, niin on silleen vähällä säilynyt, että ei mitään kauhean pahoja juttuja omalle kohdalle tapahtunut, mutta myös sitten, että on niitä yrittäjiä vuosien mittaan kuitenkin jonkun verran ollut, mutta se on kuitenkin, ollaan niin semmoisessa pienen piirin harrastuksessa ja ne, mistä itse on kiinnostunut, niin se on niin tarkkaa hommaa, että yleensä ottaa jo tämmöistä, jotka on huijareita, niin niiden on helpompi lähteä huijaamaan jossain tuommoisessa, myydä vaikka pleikkareita tai kännyköitä, kun lähtee myymään vuoden 83-84 Ilves-paitaa kakkossettiä. Ja se, joka sitä ostaa, niin se tietää sitä niin paljon, että kukaan huijari ei pääse tuntipalkalle siinä, että se ottaa eka siitä 200 tuntia tekee töitä, että selvittääkseen, että mitkä on ja hankkimalla kuvat ja muut. Että ei ole helpoin paikka huijareillekaan tämä, että kannattaa pysyä huijareiden pois. Niin tämä on myös se harrastus, missä saatetaan tehdä älyttömiä määriä töitä semmoiseen paitaan, jota ei olla välttämättä kauhean tosissaan ostamassa, mutta kun se rupeaa kiinnostaa, niin sitä tietoa rupeaa kaivamaan joskus. Kyllä, ja jutut liikkuu, että kaverit tietää, että jos joku juttu on liian hyvä ollakseen totta, niin se todennäköisesti on silloin valhetta, että kannattaa semmoinen terve järkikin pitää tässä päässä. Kerro jotain paitoja, mitkä sulle on sitten erityisen rakkaita sun kokoelmassa. No, tämä on sellainen kysymys, jota multa kysytään. Varmaan joka vuosi vastaan tähän useita kertoja ja joka kerta se on yhtä vaikea kysymys tietyllä tavalla. Kyllä monen osaa ne tietyt paidat sieltä nostaa ja on sitten, mutta sitten se, että jos niistä pitäisi alkaa valitsemaan yksittäistä, niin se olisi vaikea. Yksi, mikä on semmoinen hirveän helppo nostaa niin Teemu Selänteen paita, millä tehnyt NHL-uransa viimeisen maali, eli Anaheim Ducksissa sitten viimeisen vuoden pudotuspeleissä Kingsia vastaan teki. Niin kyllähän se on semmoinen yksi, joka on, voisi sanoa museokappale. Kyllä. Matti Haakmanin Edmonton paita, että Matti Haakman ensimmäinen suomalainen NHL, toki Bostonissa aloitti, mutta kuitenkin niin ensimmäinen suomalainen, joka pääsi isoon liigaan pelaamaan, niin on tietenkin kanssa semmoinen. Ja sitten kun kyllä mulla on maajoukkojen lähellä, niin nämä maailmanmestaruuspaidat,
sekä miesten että nuorten, niin ne on myös sellaisia, jotka niinku, joilla on oma spesiaalimerkityksensä. Jos vielä yhden sanoo, niin Detroitia kannattanut vuosien varrella, niin yksi paita oikeastaan mulla vaan on, mikä suomalaisen käyttämä paita, jolla on niinku Stanley Cup aidosti voitettu, niin Filppula finaalipaita sitten mestaruusvuodelta, niin on ja muutenkin on semmoinen erikoispaita, tehty hieno maali siitä, mistä niin mikä on nostettu sinne. Oli joskus juttu tuossa kevään mittaan 50 hienointa playoff-maalia, legendaarista playoff-maalia, niin se oli yksi niistä ja se paita kun löytyy omasta kaapista, niin kyllähän se oli semmoinen, mikä nousee yli muiden. Onko siellä semmoisia paitoja, mitä sitten käynyt itse olet ollut katsomassa pelejä, onko niitä paljon? Että... Kyllähän niitäkin on ja tokihan se on sellainen, niin kuin, mikä on niin kuin, tietyllä tavalla vähän syykiäinen joskus hankkia paitaa, että on jostain pelistä, turnauksesta, muusta semmoista muistot jäänyt, että viimeisempänä just tänään oli voittanut 2016 nuorten maailmanmestaruuskisat, niin oli siellä finaalipaikan päällä katsomassa ja se oli yksi semmoisia niin hienompia hetkiä, mitä katsomassa ollut, niin kyllähän niistä paidasta esimerkiksi yksi kiva omistaa tuolla omassa kaapissa. Joo, mä olin ne kisat oli alusta loppuun siellä paikan päällä ja mulla on ehkä erityisin muisto, siellä oli kaikkia Aston Matthewsia ja muita, mutta ehkä erityisin muisto on tavallaan on jäänyt se, että kun siinä finaalissa juuri Venäjää vastaan, niin sitten mulla oli jo se, niin kuin se maailmanmestaruusuutinen oli sillä valmiina menee enteriä vaille niin kuin jatkoa ja sivulle menossa, mutta sitten oli se tasoitusmaali ja se pitikin sitten ruveta muokkailemaan, mutta siinä nyt oli onneksi onnellinen loppu sitten, että suurimmaksi osaksi semmoisella ihan positiivisella sävyllä saisin kirjoittaa se jutun myös viimeistellä loppuun, mutta se oli enteriä vaille valmis ja sitten se meni uusiksi. Mutta onko muita kisoja, onko jotain kisoja sitten semmoisia erityisiä, mitkä niin kuin on muuten ollut seurattuna sulle tärkeitä, että esimerkiksi 90-luvulla tai jossain? Vink. No onko sulle 95 MM-kisat isoimpien joukossa sillä lailla, vai miten se on esille, että muistan, että oli itse lukiolaispoika ja me oltiin luokkaretkellä ja Ruotsin laivalla katsottiin sitten viimeinen erä. Niin totta kai sitten siinä tulee vielä se elementti, että suomalaisia ja ruotsalaisia on laiva täys. Ja totta kai siinä on muutakin elementtejä, jotka edesauttaa juhlimista, niin kyllähän ne on niinku semmoista. Ja totta kai vielä sen ikäisenä sitten, en ole ihan varma, oliko ihan just tässä 18, että sainko yhtään olutta juottua, mutta joka tapauksessa niin ei ole unohtunut se homma. Kyllä. No, onko jotain tiettyä sitten, mitä sä sanoit, että sullahan on se Suomi-kokoelma sillä eri seuroista on, mutta mitä sulla vielä on semmoista erityistä, mikä niin kuin erityisesti siltä puuttuu tai mitä tuntui sitten, että kiinnostaisi saada ja voi olla myös sitten, kerron myös näistä vähän niin kuin muista kuin suomalaisista, että semmoisia tärkeitä. No sanotaan niin, että nämä muut kuin tämä NHL-kokoelma, niin toki se maajoukkuekokoelma on sellainen, että ja varsinkin niitä vanhempia maajoukkoja niin paitoja, niin ne on myös sellaisia, joista niin kuin tulee sellaisia hienoja, voisi sanoa nostalgisia fiiliksiä. Huonoistakin kokemuksista. No, aika monet kokemukset sinne 80-luvun loppupuolelle asti olivat huonoja kokemuksia. Kyllähän se oli aina karvasta puolelle ja Itä-Saksalle tai Länsi-Saksalle hävitä tai pelata tasaratkaisupaikoissa, mutta kuitenkin niin kuin aikaan tarpeeksi on vettä virrannut Tonavasta, niin niistä on niin kuin päässyt yli ja sitten taas muistelee enemmän niitä pelaajia ja niiden tavallaan ehkä parhaita hetkiä, niin tavallaan niin kuin ei sitä joukkueen ehkä epäonnistumista on ne päällimmäistä, vaikka niin kuin niistä on kaikesta semmoista, niin kuin, että se on osa historiaa ja se on niin kuin sellaisena minä sen näen ja ei siinä ole mitään niin kuin pahaa tai huonoa, että vaikka olisi se kiva auttaa, olisi niitä mitaleita tullutkin. Kyllä. Mites onko sulle käynyt sitä joidenkin tiettyjen paitatyylien kanssa, että ne tuntui silloin niin kuin ihan hirveältä, tai sitten joku pelaaja, joka silloin oli niin kuin ihan vastenmielinen suunnilleen, varsinkin tietysti ruotsalaisten kanssa on saattanut käydä tällainen, mutta onko jotain semmoisia, mitä sä oot oppinut niin kuin rakastamaan sitten vuosien jälkeen? Joo. No pitää sanoa, että yleensä ottaen mä en mistä asioista niin mieltäni muuta, että kun kertaa joku mielipide on niin muodostettu kerran, niin siinä on hyvä pysyä, mutta
ehkä tässä mielelläni sen sanoa, että vaikka niin kuin täältä kotimaan kentältä voi olla jonkun pelaajan kanssa niin kuin ehkä tiukkojakin tämmöisiä yhteenottoja ja niin kuin tavallaan niin kuin voi olla että jonkunlaisia, että ei nyt ainakaan ole niin kuin tietty, että ei ole suosikkipelaaja-asemaan noussut. Mutta siinä vaiheessa, kun noi lähtee tänne NHL, niin kyllä itsellä niin se on semmoinen niin tietyllä tavalla, että kyllä mä jokaista jätkää suomalaista pelaajaa NHL:ssä kannattaa. Että se on niin se, millä tietyllä tavalla saa sitten tämmöisen niin synninpäästön tai niin armon minun silmissä. Että NHL:ssä kyllä jokaista tsemppaa ja kannustaa. Kyllä. Mutta sitten taas tämä toinen kysymys, tämä pelipaita tyylijuttu, niin siinä on kyllä niin tiukasti mennyt, että tässä nyt ystävämme, joka on tuolla musiikkipuolelta tunnettu, niin tietäisikin semmoisen yhtiön kuin CMX ja kappaleet Kaunis ja rumaa, niin se on kyllä sellainen, joka on, että ne mitä 80-luvulla loppupuolella 90-luvun alussa niin piti niitä kaikkein rumimpina, niin ne on kyllä monet kääntyneet, että ne vihreät ja keltaiset ja muut tämmöiset sävyt, mitkä ei aikoinaan olleet oikein niin kuin itselle kolahtavia, niin kyllä ne on niin kuin nyt taas niin kuin niitä hienoimmasta päästä. Eli ainakin Whalers. Whalers ja vanhat Kingsit ja ehkä Minnesotakin osittain. Ja kyllä aika monet että mä luulen, että siinäkin osittain tämä sama nostalgia kyllä tullut siihen, että aika kultaa muistot kyllä siinä asiassa. Varmaan pelaajista sitten kanssa joku Erik Kühnhakkelit ja Masken Carsonit ja tämmöiset, jotka Suomea kaatoi, niin niitäkin arvostaa nyt ihan erillä tavalla. Joo, sanotaan niin, että niin kuin, totta kai joskus on harmittanut kyseiset pelaajat, mutta että ne on nimenomaan niin kuin, ne on nyt historiaa ja tavallaan niin kuin, niillä on se oma paikkansa arvonsa ja kaikkea niin kuin arvostaa kyllä niin kuin tässä vaiheessa kyllä niin kuin isosti, että kyllä just näin. Kyllä. Mitä sulla, onko mahdollista, että sulla vielä syttyy joku uusi keskittymisen aihe tai semmoista, mitä sä kuvittelet ja kerro vielä lyhyesti, että mitä muuta sulla on vielä vähän kokoelmassa, mikä sua kiinnostaa muu futis, sulla on jotain jenkkifutista ja tämmöistä on, mutta onko se enemmän semmoisia sattumia enemmän vai? No joo, siis kyllähän ne tuosta jääkiekko-paidosta tai NHL-paidosta niin on maajoukkue ja liiga, mutta sitten ehkä enemmän niin kuin jääkiekko-puolelta vielä nämä mailat ja maalivahtien maskit, niin ne on niin kuin ehkä enemmän sellaisia, johon on niin kuin kiinnittänyt. Ja pikkasen jo hanskat ja tämän tyyppiset asiatkin, niin siellä puolella on ehkä semmoisia, jotka niin kuin houkuttaa. Ja kyllä mulla tosiaan on niin pikkasen niitä muita lajeja, sitä amerikkalaista jalkapalloa ja fudista jonkun verran, mutta en mä oikein näe, että siellä olisi semmoista niin kuin välttämättä. Että kyllä niin kuin enemmän se, että jääkiekkopuoli kuitenkin on sitten, että ne on ollut kaikki kivoja hankintoja, mitä on tehnyt, mutta että osittain niin kuin nekin niin kuin on sillä tavalla kohtuullisen hyvässä mallissa, että ei niin kuin sinne puolelle ei niin kuin kaipaa välttämättä niin paljon lisää. Kyllä. Eli ne on sitten vähän yksittäisiä sattumia, mitä sitten. Tavallaan kuitenkin aika hyvin on niin kuin onnistunut tässä vuosien mittaan löytää semmoisen niin kuin oman sisäisen rauhan tämän keräämisen kanssa, että ei ole enää semmoista pakkoa hossua jatkuvasti hankkia jotain, että jos joskus meneekin kuukausi tai pari tai 3, niin ettei tule mitään uutta hankintaa, niin siitä ei tule minkäänlaisia näppylöitä tai kuumetta tällä, että on niin semmoinen aika tosiaan niin hyvä balanssi sen suhteen, että tavallaan tietää ja tuntee sen, että kokoelma on niin tietyssä valmiusasteessa ja että sinne ei ole helppo löytää enää semmoisia juttuja ja silloin kun ne löytää, niin ne on tosi hienoja juttuja, mutta jos se nyt on vastaan, niin sitten senkin kanssa voi elää. Osaan jotenkin samaistua tuohon juuri, että välillä pitää löytää se sisäinen rauha. Minä kiitän sinua haastattelusta ja me toivomme kaikille katsojille sisäistä rauhaa eräälyyn.